Vai no vittu, Satana! Oot sä melkoinen seppä, jos sitä jotain äänestä saa. Eikäs tuu jumala poikasi eikä mun ei. Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti. Vitu mulkku! Kah, no ehto möllykkätä sinullekin. Joko sinä oot liimannut aatoikkunan tarra? On siinäkin saatana kallis tarra, kun että helvetti tommosesta Suomen kuvasta, niin pitää maksaa monta sattuu markkoa, että eikö jossakin purkkapaketista saisi alavemmalla noidakin, mutta ei, kun se pitää olla se tietty tarve. Helvetti. Joo, nähdään tuo sitten. Morjes.
paketti odottelemassa. Can't fly, just grab my hair.